Niin hukkaan menee ja ei saisi yhtään mennä hukkaan nyt kun on koulukin vielä kaiken lisäksi. Niinpä. Miettä videoa vaan. Vittu me ollaan Lemun teinit. Naura nyt vähän! Mua ei tarvitse. Lasse! Lasse hei! Lasse! Mihin sä hävisit? Mitä? Siis hei vittu mä oon kännissä! Toi on niin vitun kauheeta tänään. Mee vittu. Ei kuvasi. Hei siis! Hei daa! Teemu hei! Tuuks se meidän lyöks? Joo!